ehditkö sä laittamaan tykkäyksen tälle videolle alle 10 sekunnissa? Jos ehdit, niin sä oot todella hyvä tyyppi ja myös todella nopea. Ihan nopeasti ennen kuin itse video alkaa. Jos se löytyy Instagramin, niin käykää ihmeessä seuraamaan Instagramissa nimellä d.hawkstrom. Tän lisäksi mut myös löytyy Snapchatti samalla nimellä, eli tosiaan d.hawkstrom. Käykää ihmeessä seuraamaan IG:ssä lisää mut Snapissa, jos te löytyy jompikumpi sovellusta vaikka kummatkin. Mä tuun lisäämään osan teistä takaisin Snapchatissa ja myös seuraamaan osan teistä takaisin IG:ssä. Tähän videon alkuun nopeasti. Pikkuinen tietovisa kaikille Minecraftin pelaajille. Kuinka monta timanttia tarvitsee timanttihakkua varten? Onko se A, 1 timantti, B, 2 timanttia vai C, 3 timanttia? Laittakaa kommentteihin vastaus. Kuinka monta timanttia tarvitsee timanttihakkua, eli timanttipikaksia varten? Laittakaa kommentteihin vastaus, jos tiedätte vastauksen tähän kysymykseen. No niin, eli morvaa kaikille, se oikein täällä. Hei, tervetuloa taas kerran tämän mun Minecraft Bunkeri-sarjan pariin. Tosiaan tässä sarjassa olisi tarkoitus rakentaa tämmöistä vähän niin kuin K-virusta vastaan tehtyä bunkeria, jossa on tosiaan erilaisia paikkoja, kuten tämmöistä niin kuin oleskelualuetta, lepoaluetta, on lumouspöytähuonetta, on niin kuin salahuoneita, on tartsanihuoneita, on niin kuin tämmöinen suihku ja sauna ja kaikkea mahdollista muuta, mitä niin kuin vaan keksitään tänne. Ja hei, suurin osa tämän bunkerin huoneesta kautta alueesta on teidän, eli katsojien ehdottamia, joten jos myös haluat päästä mukaan näille videoille, niin se on todella helppoa. Sinun pitää vaan pistää tämän tai mun muiden bunkerivideoiden kommentteihin erilaisia ehdotuksia, mitä tänne niin kuin pitäisi rakentaa, eli esimerkiksi huoneita, alueita ja niin edespäin. Mitä parempi ja tarkempi se ehdotus on, niin sitä isompi mahdollisuus mulla on siihen, että mä teen sen tai toteutan sen ehdotuksen sulle. Mutta tosiaan semmoisia huoneita kautta alueita ei kannata ehdottaa, mitä mä oon jo tehnyt tänne, eli sauna ei kannata ehdottaa, suihku ei kannata ehdottaa, lumouspöytähuoneet ei kannata ehdottaa, ja semmoisia niin kuin mitä täällä on jo valmiiksi, niin ei kannata ehdottaa, koska mä en varmaan tule tekemään niitä, ellei ole niin kuin jotain tiettyä spesiaalia syytä sille. Ja kattokaa ihmeessä tämä video loppuun asti, niin saatte tietää, että pääsikö teidän ehdotus just videolle. Jos ei päässyt, niin laittakaa ihmeessä kommentteja ja yrittäkää uudestaan. Pääsette kumminkin varmasti enemmän tai myöhemmin videolle mukaan. Elikkä tosiaan, ekana mä voisin tehdä Matti Kekäläisen ehdotuksen, joka on tosiaan, mä voisin tehdä mun oman huoneen tänne yläkertaan tässä bunkkerissa ja pistää myös Tartsani, eli mun koiran tänne huoneeseen. Joten mä mietin vähän, että minneköhän se pitäisi tehdä. Mä tosiaan tossa, ennen kuin mä tätä videoa aloin kuvaamaan, mä tosiaan vähän niin kuin laajasin tätä yläkertaa, että tää on niin kuin vähän isompi nyt, tai itse asiassa aika paljonkin isompi, joten mä mietin vähän, että mihin kohan mä pitäisi tehdä se mun oma huone täällä. Olisiko vaikka niin kuin jossakin tässä hyvä paikka mun huoneelle, pitäisikö se tehdä mieluummin tänne, vai mihin se pitäisi tehdä? Ja tänne yläkertaan mahtuu vielä ihan tosi paljon oikeasti huoneita, joten jos teille tulee mieleen, että niin kuin, mitä tänne yläkertaan pitäisi tehdä, niin laittakaa kommentti ihmeessä, koska tänne mahtuu vielä tosi paljon erilaisia huoneita ja alueita ja niin edespäin. Ja se huone voisi niin kuin päättyä johonkin tyyliin vaikka tähän. Eli tosiaan niin kuin tästä, sanotaan vaikka tähän. Tän kokoinen huone olisi mun mielestä ihan ok varmaankin. Pistää vielä tommoset pilarit tohon, niin tietää missä aletaan rakentaa ja niin edespäin. Tietää niinku about minkälainen tästä tulee. Elikkä tosiaan aika iso huone, ehkä vähän isompi kuin mun oma huone normaalisti, tai en mä tiedä. Tää on vähän vaikea hahmottaa tätä kokoa niinku, jos vertaa kuutioita niinku oikeaan elämään, mut kumminkin. Tehän tästä näin. Mun huone on aika... Itse asiassa vaikea toteuttaa Minecraftissa, koska tässä on niin kuin semmosia asioita tässä huoneessa, mitä ei ehkä Minecraftin kuutioissa löydy, mukaan lukee toi mun tapetti tossa takana, minkä te varmaan näette, niin tosiaan semmoista on aika vaikea toteuttaa Minecraftissa, mutta kumminkin korvataan se vaikka jollain tummalla, vaikka betonilla, vaikka tummalla tai harmaalla betonilla. Kun ei täällä kumminkaan semmoista hirveän hyvää tekstuuria löydy, mikä sopisi tohon mun, tai mikä niinku näyttäisi tuolta mun tapetilta. Eli tosiaan tehdään tämmönen pieni lattia tähän puusta. Mulla tosiaan ei lattia ihan tämän värinen oo, se on itse asiassa enemmänkin ehkä niinku kuusilankun ja viidakkopuulankun ehkä niinku sekoitus. Mä oon aika huono niinku selittää silleen, mut kumminkin. Mikä olisi järkevintä? Okei, eli tosiaan voitais tehdä sillä, että tää seinä tässä on tehty tästä tummasta betonista. Tää seinä saa olla tummasta betonista tehty. Ja tosiaan, jos me niinku katsotaan nyt tätä mun huonetta, niin tosiaan mä oon vähän niinku tässä nyt oikeaselämässä. Ja tässä on niinku tää seinä tässä takana, ja tässä on niinku ikkuna. Tossa mun niinku vasemmalla puolella sänky, tossa on ovi ja niin edespäin. Eli tää niinku näyttää vähän mun huoneelta, mutta ei kumminkaan ihan täydellisesti. Mut kumminkin koitetaan parhaamme. Eli tosiaan muuten mun huone on niinku about tämmönen, että se on niinku valkosta. Valkosta tommoset niinku seinää, sit on toi yksi tumma seinä tolleen. Tässä tulee ihan ok kumminkin. Tässä tulee ehkä vähän isompi kuin mitä mun normaali huone on, joten ei se haittaa. Tää on vähän niinku tämmönen king size room tai tämmönen. Tää on toi pois tosta, voidaan laajentaa tätä. Tänne ylhäällä voidaan tehdä semmonen vähän niinku ulkoterassialue tai kattoterassialue niin sanotusti. Nyt siinä on toi niinku kattoterassi alkaa sit tosta. Elikkä tosiaan, noin mun mielestä on nyt ihan hyvä tossa. Ja sitten tosiaan tänne pitäisi vähän valoa saada, valoa pimeyteen, pistää vaikka lyhtyjä tohon kattoon. Pari teistä on tuolla kommenteissa, että noin lyhdyt on vähän hienompi kuin hehkukivi, joten pistää nyt lyhtyä tänne sitten. Mä nyt yritän hahmotella vähän tätä huonetta, elikkä tosiaan jos mä istun niinku tossa, mulla on tosiaan kaksi pöytää mun huoneessa. Yhdessä on niinku näyttöä ja niinku valoa tai mikä toi onkaan. Ja toisella pöydällä tosiaan toinen näyttö ja mun tietokone itsessään. Elikkä tää on niinku vähän sekainen tää mun setupi, mutta se ajaa kumminkin asiansa. Okei, elikkä tosiaan tässä setupista tulee vähän vaikeampi sittenkin niinku tehdä,
kuin mitä mä alun perin ajattelin, joten koitetaan tehdä tää niinku parhaimmin mukaan. Eli tosiaan tälle, jos me tehdään, niin toimisiko toi nytten ehkä paremmin. Eli tosiaan tässä niinku tää mun pöytä tälle, tässä mun niinku tietokone, tässä mun niinku tää pelituoli tai tää. Tää oikeastaan tuota paremmin voi tehdä, mutta tosiaan niinku tässä on niinku tämmönen pieni niinku hahmotelma siitä, minkälainen mun setup on. Tosiaan tossa niinku kaksi pöytää tollei, tossa mun tuoli, tossa mun kone. Tossa takana on tommonen vähän niinku valo, vähän niinku tälleen, että tossa olisi niinku se valo, mikä tulee mun naamaan nyttenkin. Ja tosiaan, joo, tommonen se vähän niinku on. Ja tosiaan mun sänky on niinku tässä kulmassa tälleen. Toi meni nukkumaan niinku mun sänky ihan pokkana, toi meidän noviisi suutari. Mitä ihmettä, siis mun huoneeseen tuu tänne niinku ilman mitään lupaa. Sit sä menet vielä nukkumaan mun sänkyyn. Mä oon vieraanvarainen ihminen, mutta tämä kyllä noin vieraanvarainen ihminen sentään on tommoselle niinku ihan random tyypillä. Toi onkin vähän oudosti tehty tuolta. Miksi sä menet nukkumaan niinku mun sänkyyn? Mulla ei tommosta maalausta ole, vaan mulla on semmonen kaupunkimaalaus, mutta antaa ton tolla, toi on ihan hyvä tossa. Voitais tehdä tolle itse asiassa, näyttää vähän hienommalta. Se on niinku koko tommonen. Mulla ei oo tämmöstä, vaan mulla on niinku yksittäinen tämmönen hylly tosta, niinku lakhylly, mitä varmaan kaikki tietää Ikeasta, semmosia lakhyllyjä. Monella varmaan teistäkin on semmonen kotona. Nyt on mun mielestä hyvä, täällä on aika paljon valoa ja semmoista. Ihan hyvä, ihan hyvä. Toi on hieno, tossa on niinku tämmönen ringlightti. Pistetään sit asiassa tohon, no niin. Siinä on meidän ringlightti, tämmönen Minecraftin versio rengasvalosta. Eli tosiaan Matti Kekäläisen ehdotus. Pistetään toi kyltti vaikka Matti Kekäläinen Högen huone. Elikkä tosiaan tossa on Högen huone, elikkä mun huone. Ja seuraava ehdotus olisi tosiaan Toni Sulosen, tee sinne luokkahuone. Elikkä tosiaan voitais tehdä jonkinlainen luokkahuone johonkin tänne. Kumminkin vaikka ollaankin tämmöisessä karanteenissa, niin pitää kumminkin opiskella, niin kuin pitää huolta opiskelusta silleen, joten tehdä tänne johonkin pikkunen luokkahuone teet varten. Tosiaan voitaisiin tehdä tähän tämmöstä pientä ikkunaa tälleen. Noin, tossa on tämmöset ikkunat täällä paikassakin. Näkee vähän sisäänpäin. Tossa on kanssa vähän lisää ikkunoita, että vähän niinku valoa täällä paikassa. Ja liitutaulu on aika semmonen tumma, joten voitaisiin käyttää vaikka tummaa betonia siihen. Otetaan vaikka harmaa, tai otetaan vaikka suoraan musta betoni tosta. Tässä voisi tosiaan olla tämmönen liitutaulu. Tehdään se vaikka tähän tälleen. Näin. Tosiaan tässä voisi olla semmonen opettajan oma alue tai semmonen. Tää on niinku aika pieni, aika niinku survattu kasaan silleen tää design, mutta ei se haittaa. Kumminkin niinku kaikki varmaan ymmärtää, mikä tää niinku idea on ja silleen. Tehdään tähän tälleen. Sitten tehdään vielä tähän tälleen. Tässä tulee aika pieni tässä luokkahuoneessa, mutta ei se haittaa. Tää on nyt vähän niinku tänne luokkahuone, eli tosiaan niinku tässä on tämmösiä niinku pöytiä, tässä on niinku tää opettaja-alue. Tää on tosi pieni niinku luokkahuoneeksi, mutta ei se haittaa. Tää on kumminkin, tää bunkerin pääasia ei oo opiskelu, vaan tää on vaan niinku tämmönen ihan vaan K-virusta vastaan tehty bunkeri. Noin, ja voitais tosiaan tehdä tähän vielä tämmönen, tosiaan tohon vielä portaista tai siläistä kvartsiportaista. Vähän niinku semmonen tollanen tohon. Pistetään vielä tohon lyhty, tohon kattoon, niin täällä on vähän valoa. Ja tosiaan seuraava ehdotus, mikä me tullaan tekemään, on tosiaankin Tin ja Ellen ehdotus, joka olisi tosiaan semmonen, tehtäis tänne johonkin viljelysmaa kautta puutarha niinku yhdistettynä. Ja mulla on aika hyvä idea sille itse asiassa valmiiksi on. Me voitais se tosiaan tehdä tänne yläkertaan tänne alueelle. Elikkä tosiaan tästä niinku suoraan eteenpäin, niin tänne voisi tehdä semmosen niinku viljelysalueen. Elikkä tosiaan, mä en nyt muista tarkalleen kuka se oli, koska mä en sitä kommenttia löydä, mut joku ehdotti mulle kumminkin yhdessä noista bunkkerivideoista, että tommoseen puutarhan kautta farmipaikkaan pitäisi tehdä semmonen niinku katosta valuva suihku lähde tai semmonen niinku vesivirtaus. Mä en muista nyt kuka sitä ehdotti, mut jos ehdotit sitä, niin laita ihmeessä kommenttiin, mä voin korjaa asiaa. Laittaa sulle kyltin tänne myöhemmin. Tosiaan tästä voitais mennä sinne sisään. Voitais tehdä sit semmonen aika hämärä. Eiku mikä ihan niinku pimeä, mutta semmonen niinku hämärä, että siellä on vaan tietty valonlähde tai niinku tietyn verran valonlähdettä. Elikkä tosiaan tähän asti voitais tehdä tälleen. Ja sit tosiaan tosta vierestä voitais tehdä semmonen vähän niinku silta tai semmonen, mikä menee tos niinku yli. Tosiaan tässä kans vois mennä vettä tälleen. Noin. Mut tosiaan me voitais tää tehdä myöhemmin loppuun, koska tää on aika pitkä prosessi, joten tähän ei ihan koko video viitit käyttää, koska tosta tulee oikeesti aika pitkä prosessi mun mielestä. Okei, elikkä tosiaan tänne tulee sit se meidän NS-puutarha tai se alue. Elikkä tosiaan tää puutarha on sen verran iso projekti, mä voisin myös pistää muidenkin nimi tänne, joten jos teille tulee ideoita, mitä tänne puutarhaan pitäisi rakentaa, laittakaa kommenttiin. Mä tuun pistämään myös muiden nimet tänne puutarhaan mukaan, jos te menette laittaa hyviä ehdotuksia tänne kommentteihin nyt liittyen tähän puutarhaan kautta farmialueeseen. Eli tosiaan tää farmialue mä tuun tekemään myöhemmin loppuun, mutta tosiaan pistetään tähän kyltti suoraan. Eli tosiaan Tin ja L ja farmi kautta puutarha. Elikkä tosiaan tää farmi kautta puutarha mä tuun tekemään myöhemmin, ehkä ensi videossa loppuun asti. Mut teillä on siihen asti aika ehdottaa erilaisia juttuja, mitä tänne niinku pitäisi tehdä tai rakentaa tänne farmille. Eli tosiaan mä ajattelin tehdä tästä niinku koko tästä alueesta semmosen farmin. Joten laittakaa ihmeessä kommentteihin, mitä tänne pitäisi niinku tehdä. Jotain istutuksia, jotain eläimiä tai jotain ihan mitä vaan niinku muuta. Laittakaa kommenttiin. Mä tuun ottamaan huomioon myös lukemaan kaikkien kommentit, totta kai. Mutta hei tosiaan, tää video alkaa nyt olemaan tässä. Hei, kiitos todella paljon kaikille teistä, jotka katsoi tämän videon tänne loppuun asti. Laittakaa ihmeessä kommentteihin teidän MP tästä videosta. Laittakaa tykkäys tälle videolle, mikä tärkeintä. Eli kun te tilaatte mun kanavan, niin klikatkaa sen tilaston puolella vierestä pientä kelloa ja valitkaa siinä kellossa se kaikki vaihtoehto, niin silloin YouTube tulee ilmoittaa teille mun uusista videoista, striimeistä ja niin edespäin. Koska jos sitä kello ei klikkaa, niin YouTube ei tule ilmoittaa teille videoista, joten muistakaa klikkaa sitä kelloa, se on todella tärkeää. Mutta tosiaan, seuraava video asiassa on sekä puolesta, morjens!